Moro! Se on Jonttu täällä taas. Mä ajattelin aloittaa uuden sarjan, Lego Tutorialit. Tänään mä teen ensimmäisen videon siitä, toivottavasti pidätte. Mä näytän teille, miten me rakennetaan Lego kuppikakku. Tarvitset 2x2 pyöräpalikan, mieluiten ruskean, se voi olla ihan mikä värinen vaan. Lego minifiguurin pään muotoinen palikka, joka on täysin punainen. Sitten tarvitset 2x2 pyörälevyn, se voi olla ihan minkä värinen vaan. Ja mulla nyt on tosiaan tässä molempia. Nämä on ihan sama asia, koska nämä tulee sinne alle sitten päällekkäin. Niin mulla on nyt molempia, mutta voi olla kumpaa vaan. Pieni valkoinen, pieni kaareva littana palikka. Mieluiten valkoinen, koska se tulee kuorrutteeksi. Ja vielä veneen tähystämän kori. Rakennusohjeet ovat hyvin simppelit. Otatte korin, laitatte sinne ensin ruskean pyöräpalikan. Näin. Sen pitäisi näyttää täältä. Sitten otatte nämä pyöreät tai neliöt ja laitatte ne sen pyöräpalikan päälle. Sen pitäisi näyttää täältä. Sitten valkoinen kuorrutus. Laitetaan vain, napsautetaan päälle. Se on näin. Ja sitten vielä lopussa kirsikka siihen päälle. Näin saatte valmiin kuppikakun. Nähdään taas ensi videon parissa. Moi!